Hei, tässä tulee kirjavinkki lapsille. Me Rosvolat-sarja. Tämä sarja on kirjoittanut Siri Kolu, mutta Hanna Männikölahti on tehnyt tämän selkomukautuksen tästä sarjasta. Tämä on sarjan ensimmäinen osa. Ja tässä sarjassa Vilja napataan mukaan Rosvola-perheen käsistä. Vilja oppii tuntemaan rosvolat ja oppii nauttimaan rosvoelämän vapaudesta. Mutta mitä tapahtuu, kun Viljan syksyllä pitäisi palata takaisin kouluun?